No niin, jätkät, moi. Mun semmonen pitkäaikainen unelma on tänään toteutunut. Mä oon haaveillut ihan pikkupojasta asti siitä. Ja tää on aika suuri päivä meikälle. Ja mä ajattelin nyt, että mä tässä videolla nyt kerron sen, että miltä tuntuu, kun unelma toteutuu ja mitä se konkreettisesti on. Mä tänään kävelin puuiloon. Ja mä oon aina haaveillut, että mä saisin ajaa hälytysajoneuvoa. Ja tilanne, huonejutut sun muut on niinku meikäläisen lähellä sydäntä. Ja löysin sieltä sitten tämmösen laitteen, jonka pystyy laittaa esimerkiksi Amarokin katolle, joka toimii magneetilla. Se on tämän näköinen laite. Sitten kun tosta napista painaa, niin se on vähän niinku ajais hälytysajoneuvolla ja sitten voi laittaa magneetilla vaikka tohon kiinni. Mutta lähtökohtaisesti laitetaan tonne auton katolle. Miettikää, kun pimeällä ajaa tuolla jossakin, sulla on tuo päällä, niin heti niinku kaikki väistää ja ajattelee, että Pirkanvalta saapuu paikalle, niin väistetäänpäs. Jotenka jos joku haluaa tänään mun kanssa lähteä hälytysajoja tekemään, niin puhelua vaan mulle, niin ollaan kuulolla. Semmonen unelma toteutuu. Ja muuten hinta oli 19,90 tuossa päällä. Niin sit kun otti sen päällimmäisen lapun pois, niin oli enää 9,90. Mä sit kysyin siltä kassaneidiltä, että onko tää niinku ihmisten kusetusta, niin se sanoi, että tiedätkö mitä, hän myy sen sulle 9,90. Elikkä ei ollut hirveän kallis ees. Näihin kuviotunnelmiin. Nähdään seuraavassa videossa.